tuohon kisan aloitus. Mä nähdään, tuleeko se rette tänään. No mä en tiedä, vois tulla voi kyllä. Olis aika jännäks ton tota. Onks sulla muuten toi ääni sillä, että kuuluu? Kyllä sen pitäis olla. Joo, tarkista vielä niin. Joo. Katsotaan nyt vielä asetuksista. Huhhoja. Viis kahtoijaa jo. Linjoilla. Salli aina lukee ainakin. Ja sitten kuulua. Ilmeisesti. Noni, joo, kuuluu. Noni. Noni, hyvä, hyvä. Loistavaa. Päivää, mitäs selostamo on? Mikäs tässä? Sateinen keskiviikkoilta ja... Ihan kiva täällä sisällä selostella. Terve vaan Kuusiselle sinne. Suomisarjan suurimmalle fanille. Pistäpä Kuusinen veikkaus, kuinka monesti toi Maukosen Juho tänään. Ratilla eka kisa, no. Ensinnäkin tsemppiä vaan sinne, että tää ratilla aika hyvä rata. Joo, ei oo padille se nopei. No ei. Kyllä myöntä. Mut kyllä bad hacksit aina toimii. Startissa varsinkin. Sateella. Kai se lähdys se toimii. Ai. Maukonen ottaa kakkospallin, no. Hyvin mahdollista, tosin on pitkästä aikaa kovin gridi tällä kaudella. Kakkosissa kun on Kyllönenkin. Kyllönen ja Timppe linjoilla. Mitä ykkösen kuskeja. Yes. Sitten rediä. Katos. Vähän tiukempaa täällä kakkosissa näköjään tää top kakkosten pistetilanne 4 pisteen päässä. On ja... Snipeliuksesta. Oli se ykkösissäkin kauden alussa aika tasasta, kun oli kaikilla vähän rikkonainen kauden aloitus. Se saatte olla. Itelläkin tällä kaudella yksi onnistunut kisa. Koko kautena, sekin oli voitto, että vähän ollu ailahtelevia. Yksi siisti kisa ollu, ykkösessä. Niin, aina on jotain tapahtunut, kyllä. Mutta, tervetuloa vaan sinne ruudun toiselta puolelta seuraamaan Suomisarjan F2:n Belgian GP:tä. Tänään selostamossa on normaalisti Vapor Aleksi ja vieraana on tänään
F1:n hallitseva mestari Velmu 05, tervetuloa. Hyvää päivää ja iltaa. Kyllä. Sitten odotellaan, kohta saadaan aika ajo niin sanotusti alkuun. Innolla odotetaan, että millainen keli tänään. Kyllä. Samanlainen kuin eilen tähän aikaan, niin menee kyllä jännäksi. Yleensä tämä aika on vaan semmoista kaartelua. Jep, se on vaikea sellaista olla näitä aikaa ja semmoista kaartelua ja karakessa seisomista. Boom or bust siihen viimeisen vetoon, että joko vedit sika hyvin tai sitten olit viimeisenä. Siis joo, siis mä en ehtinyt kuivalle vedolle ja lähdin sieltä viimeisestä ruudusta hiipparin kanssa. Mä lähdin sille ihan viimeisten minuuttia aikana, että odotin, että olisi mahdollisimman kuiva se baana. Niin... Joo, siis itseä vähän ärsytti, kun en päässyt ajalle siinä. Mä 3 sekunnista jäi kiinni siinä, kun lähdin yrittämään. No. Ihan decent tajusit kuitenkin 9 lopussa. Varikko häsläysten jälkeen. Mutta joo. Pilvistä on Spaassa, niinku yleensäkin. No ei sitä kisaa kuollis voiteta, kyllä aivan. Minäkin olin Kanadan aikaa, jossa pettymyksen jälkeen 8. ja voitin kisa loppujen lopuksi hyvällä strategialla. Mutta joo, sieltä pääsee. Kuskit jo baanalle. Outlapille. Saadaan pikkuhiljaa aika jo. Alkuun ja Nipendius ottaa sieltä. Kärsii kuolibänninsä. Kyllä. Sarjan johtaja. Nyt sitten siellä, kun katsojia on huikeat 16 jo paikalla. Ja laittakaa oma top 3 veikkaus sinne tästä aikaa josta. Sieltä voisi olla Velmu heittää tähän. Joo, mä just tässä mietinkin, että ketäs mä heittäisin. Mä sanoin, että ykkönen on Kyllönen. Sitten Kuningas pääsee kakkoseksi ja kolmoseksi tulee Timpi. Se on aika... Se on aika realistinen peikkaus. Mä sanoin siitä just, että laitetaan siihen Kyllönen ja ehkä Sammytti ja Peltsi. Mä voisin ottaa Kyllikin täältä katselun, että mites aikaa pistelee hän. Outlapilla tosiaan vielä. Kyllä, kohta pääsee irti Mersulla. Ilvinen keli, mutta kuivaa on. Kyllä. Velmu Timpe Kyllönen, mise heittää. Turha koittaa Velmu voittaa. Jotenkin oletan itekin, että Velmu silti voittaa tämän kisan, vaikka ees ajaa. Ehtiihän sitä vielä hyvää. Kyllä. Selostaa ja ajaa samalla. Tai ei mitään. Sitten Sakke siellä. Tekee kunnia kiekkaan. Kyllä. Viihdyttää faneja vissiin. Kyllä. Sitten otetaan sieltä Kyllösen F1 gurun kierros käsittelyyn. Niin sanottu rataesittely, epävirallinen kuin muista mutkien nimiä. Mutta tullaan ykkösmutkaa. Heavy braking. Voi vähän pitemmälle suoralle. Sitten tulee pieni alamäki. Sitten tulee legendaarinen Eau Rouge. Sieltä niin sanottu F1-kuskien sanomana vuoristorata. Sitten pitkä suora, joka tulee olemaan parhaita ohituspaikkoja kilpailussa. Kova jarrutus siihen. Hyvä sisääntulo ja hyvä exitti sieltä sitten. Vaikea pysyä ratarajojen sisällä. Sitten mutka, jossa apseilla hyötyy niin maan pirusti. Hyvä ulostulo sieltä ja vähän ekstra rotaatiota, nimittäin siis sanoin sieltä ja sitten tulee nopea käännös vasemmalle, kyllä sillä tulee. Joku nostaa puhoa, missä menetti aikaisin. Kyllä. Ihan nätisti on tullut. Joo. Kyllönen tähän. Sitten taas hyvä exitti sieltä ratarajojen sisällä hyvin. Pysyy Kyllönen. Kuningas painaa sieltä paalulle.
42-1. Kohtuu hyvä aloitus tähän, kohtuu hyvä bänkkeri tähän näin, heti alkuun. Viimeinen bussipysäkin, kuinka miten menee. Bustoppi. Näyttää tulevan ihan nätisti. Kyllä, ja 41-6. Terve. Sieltä tuli ihan kohtuullinen aika Kyllöseltä. Ihan hyvä pankki. On hyvä pankki, ehdottomasti. Mitä mun ite parhaita aikoja, mitä 4-1-3, että on toi jo kova. Sanotaan nyt näin, että kyllä Kyllöselle helppo paalu tänään. Say no more. Hyvin mä vastaan ainakin. Ja todella hyvin toi on. Kyllä toi ykkösissäkin on ollut ihan hyvä pankki jo, että... Oliko Sippala eikä 41-0, tosi olosuhteet oli vähän toisenlaiset. Ja se sanoi, että se oli huono kierros. Joo, kyllä siitä vielä aikaa lähtee. Lähtee. 40.9 piste, niin se alkaa olla jo ihan hyvä aika. Joo. Paljon sä vedit silloin? En. Joo, mitä? Mitä? Paljon sä vedit elämään? Niin. No, TP-modessahan 40.7. Eilen vedin sen yhden ainoa vedon, niin oli 41.4 taisi olla. Joo. Ihan kova. Se pääsi kakkoseksi jotenkin ihmeellisesti, ei ollut mitenkään kauhean laadukas kiekko. Niin. No mutta, sieltä sai ensimmäiset. Siellä on näitä olla. Kuka? Eljefe. 2-2 tulee täältä viimeisenä. Eljefe. Kyllä. Saako pelmu vähän mikkeä kovemmalla meinaa? Hukkua ääni tonne. Mikkiä kovemmalla. Tai lähemmäs. Vai miten se nyt sanoo? Siellä on maukone out läpillä. Maukka kuviin, no siinä on. Itse mestari. Mites nyt kuuluu? Nyt on aivan loista. No hyvä. Sitä saadaan seuraavaksi sitten maukone. Maukosen Juho kuviin. Maukosen Juhon kierros meinaa muuttunut parikolla tällä hetkellä. Kyllä. Kyllä. Se on tärkeä. Se olisi kyllä kokeellisi muapua tuohon aika-ajassa. Ihan kiva hyödyn saisi. Se tuntuu, että ne imuapu hyötyy. Ne hyödyttää sen itse tuo Blasimoon. Tuo tuo takasuoralla melkeinpäin. Niin, kyllä. Tuntuu, että auto hyytyy välillä sinne. Niin. Ja sitten bussit äkkiä. Sinne imu olisi aika kova. Joo, siinäkin se olisi ihan... Ihan nice. Ihan nätisti tulee... Maukonen. Ehdottomasti... Odotan top 5 häneltä tähän aikaan, vaikkei kuollit ole häneltä mitään. Ei, vähän vielä siitä. Joo, hylkyyn meni aika. Hyvin ikävä. No, toi on paha paikka kyllä. Varsinkin kisassa, kun tullaan painavalla autolla ja koittaa työntää se auton siihen mutkaan väkisin. Kyllä. Pitää olla tarkkana, että saa pidettyä auton viivojen sisässä siinä. Kyllä. Siellä on... Vähän alle puolet kuskeista ilman aikaa. Ilmet vähän haihtuu täältä. Näyttää ainakin siltä. Joo, täällä on... Tässä... Keskisektorin lopussa näyttää jo aika... Ihan valoisaa on. Ei sadetta ilmeisesti on tulossa. Ei. Saadaan Kyllönen taas.
kyllä ne lähtee tästä kohta ajalle taas. Mä voisin katsoa samaan aikaan, mitä peltsi täällä touhua. Just lähti kiekalla. Jees. Katsotaan saako tää Kyllönen saa tästä aikaan. Tosta helposti lähtee. Natiste tulee Kyllönen. Oi ja siitä lähti Peltsi ja ii siihen meni. Ai. Onneksi ei hajonnut jousitukset. Ai. Siipi lähti kyllä. Sinne meni Peltsi. No. Sellaista parannusta tulee Kyllösellä. Keskisektori. Terve. Hyvin tulee. Vähän alle 30 lähtee tässä vaiheessa. Kovaa tulee. Sakke on neljäntenä täällä, panittavat innoissaan. Sakke neljäntenä, herranjestas. Ja Kyllönen ja tulee viivan yli ja 41.5. Menetti aikaa aika paljon tossa viimeisessä sektorissa. No, vielä on potentiaalia nopea. On helposti on. Kyllä tosta lähtee vielä. Samaa aikaa kuningasvistiin lähtee nopeelle. Eikö just opetti nopeen kiekä? No joo, ilmeisesti. Se oli jossain Outlapilla. Sakke, viidentenä. Ei pahemmin oo kulkenut nyt. 4-2, ei tämä ihan makuun. Pelsikö jatkaa samoilla sohteilla? On se kova. On se seppä. Vähälle kympän lähtemässä. Tohon leikkiin lähtis, että ajaisin kahta nopeita sohteilla. Ei, no kun miettii, että... Niin, kyllä, kisassa sitten. Eilen nähtiin, vettä kautta ajos vaihan etikin. Sotteilla nimenomaan. Ajo vissiin kaksi nopeita niillä sotteilla, niin sen takia vissiin halkissa. Joo, ei muutenkaan kannata näissä liigakisoissa vetää kahta samalla. Joo. Jos niillä lähtee. Sä Itävallassa tyyli ehkä pystyy, mutta ei niin kuin, ei monella paikkakunnalla. Ei monella. Ei. Alle puoli sekuntia lähtee Peltsiltä. Peltsi valitsi nyt tän taktiikan, että antaa miehen tehdä, mitä tahtoo. Kyllä. Kannattaa kuitenkin parantaa vikalla vedolla, kun meinaa noilla softeilla varmaan Peltsi haluaa lähteä. Joo, syytä ois kyllä. Ei kyllä ihan hyvin tuli. Näytti, että ois oivessu. Jep. Sitten vikalle suoralle ja aika on 42. Kaksi nousee neljänneksi. Kyllä kun ottaa vielä tuoreet softit tälle, niin lähtee. Helposti aikaa pois. Tässä olisi nopeella täällä. Eli moni. Eli Efe lähtee ajalla tästä. Mites Aleksin päivä sujunut? No, ihan peruspäivä. Vähän reenailtu ja... katseltu työpaikkoja. Eipä kummempi. Nyt sitten selostella. Työ kannattaa. Aina. Kyllä. Se on meillä työharjoittelu tuolla koulun puolella alkanut yli viikko sitten. Mulla ei ole vieläkään töitä. No,
on vähän paha. Mitä töitä? Jahan Juho Maukon vissiin nosti osakkeita kuudenneksi. No niin. Sai ajan taulun sieltä. Tuo. Ei kyllä ehdi enää uutta nopeita tehdä. Ei missään nimessä. Se on nyt Juhon sijoitus maksimissaan kuudes. Ois ehkä kannattanut odottaa siellä loppuun, kun mennään rata paranee vielä. Kyllä. Käytännössähän kyllä se ei tarvis mennä viimeisellä ajalla, että sen verran kova aika tossa alla, että... Tällä hetkellä mun top 3 näyttää oikeinkin hyvältä, että leikkaus näyttää osuvan tällä hetkellä. No kyllä, kyllä. Alle ihmeen vielä tapaa. Mikä turha jätkä täällä siis. Ei ole. Sadan tonnin jätkä. Niin, syytäkin onnistuu. Meillä on vapori vähän sama vika. Pitäisi löytää jotakin vakituista hetkistä ja sitten lähteä alanvaihto. Kyllä. Tai sitten alkaa vaan tekee investointeja kotona, kotisohvalta. Rikastua sille. Sieltä menee vielä. Peltsi out läpi. Sakki ja leivänpaa menee vielä top 3 sanomiseen. Joo, hyvin mahdollista. Sakki on tää hyvä. Leivänpaa meillähän oli tosi hyvä kisa tuolla F1:ssä. Vissiin medium softilla pääsee helposti. Mediumiin. Näköjään hakee medium meillä ihan suosiolla, kun se kuoli. Noniin. Siellä on kaikki aut läpillä. Vetää. Lähtee vetämään viimeistä rytistystä. Kukas sieltä ensimmäisen? Tää Timpe näyttää olevan kärkiukoista ensimmäinen, joka lähtee kiekolle sitten. Kuka? Timpe. Timpe. Otetaan Timpe kuviin sieltä. Oisko jo huomenna, mutta tuli supporttaa Maukosta, no, se on aina hyvä. Kaveria ei jätetä. Mutta, pitemmittä puhetta, sieltä lähtee Timpe omalle viimeiselle nopealle kierrokselleen. Tällä hetkellä kolmantena on varaa vielä parantaa. Kyllä. Samalla Kesonen nousi neljänneksi. Kova aika siihen, niin. Taas mihin Kyllönen pystyy. Huomaa kyllä, kun paljon Apsella hyötyy tossa parissa mutkassa. Joo. Siinä on kyllä hyvä, kun ei mene lukkoon ja saa sitä kautta pidettyä. Jaa, Kyllösellä lähtee. Lapasesta. Ai. No, paalu on mitä ilmeisemmin kuitenkin paketissa, joten... Timpe voi vielä napata kakkossijätessä. Kyllä, ei missään nimessä pääse haastamaan Kyllöstä kyllä, mutta... Siihen toiseksi. 41.8. Kuninkaalla menee myös aika pieleen. Peltsi vielä vähän parantaa, mutta sijoitus ei ilmeisesti... Eikö taisi nousta itse asiassa neljänneksi?
kisassa tulee sadetta puolessa välissä. Ai niinkö sitten on. No joo, tuli tuolta selostava ryhmää tota säätiedotusta. Hyvä asia Anssille ja Elsebelle ja kumppaneille, jotka siellä siis kyllä top 11 tässä kyllä tota saa kivan mukavan edun. Mutta aika ajo plakkarissa meinas velmon tuo veikkaus mennä. Oikein. Niin. Eikin. Joo, niin. Timpi nyt pilas tän vielä. Aika lähellä oli. Oli sen aika lähellä, mutta ei tyydytä, jos ei onnistu. Siinä kyllä. Elämän viisaus. Kyllä, mutta aika ajo paketissa. Kyllä siellä helppo paalu sieltä. Odotetusti Timpe kakkosena. Kuningas kolmantena, Peltsi neljäntenä, Kesonen viidentenä, Sammut kuudentena, Maukonen seitsemäntenä, Aketsu kahdeksantena, Sakke, Fania rakastama Sakke yhdeksäntenä, Juselius kymmenentenä, Anssi yhdentenätoista, Elife kahdestoista, Andersson kolmastoista, Eliotto neljästoista, Nikka viidestoista, Silvari kuudestoista, Nipedius kuolipänni. Nipediuksella on kuolipänni, mutta lähtee 17 ruudusta. Sehän on mielenkiintoista. No se on. Ei meinaa saanut muutama kuski aikaa taulu. Mikäs siinä? Kelpaa vaan. Niin. Parempi ruutu kuin mulla eilen. Kuolipännillä, niin. Että. Ja sitten parin minuutin tauko. Laittakaahan sinne kommentteihin oman kisan top 3 veikkaus. Samaan aikaan Velmu voi heittää oma korttinsa tähän. Mietitään tästä nyt nopeasti. Kyllä mulla vahva luotto on näin, että kyllä se Kyllikki ottaa tänään ykkössijan tänään. Ja kakkoseksi tulee Timpe. Ja kolmannen sijan nappaa tänään Anssi. Nonne. Siinä on. Siinä on kohtuun realistinen feikkaus. Se on siitä ehkä, että Kyllönen kuningas ja Maukonen. Jotain Maukonen siihen. Joo. Hain vähän villiä veikkausta, se on kolmallinen siellä. Vansi voi yllättää, kun pääsee yhdestä lähteen ja ottaa uudet kumit ja pysyttelee sille niillä sitten sateeseen asti. Sitä kautta hyötyy. Joo, Anssi voi napsaa tuosta voitonkin paikka hyvällä tuurella. Saa nähdä, koska se sade tulee, että joutuuko softimiehet pysähtyä ennen sitä. Siittähän se on aika paljon tänään kiinni sitten. Kyllä. Mutta sieltä sitten lämmittelykierrosta alkuun. Ei sieltä kauhean moni sitten mediumilla ole loppujen lopuksi. Ei laiteta sieltä. Mutta vissi on siihen, että sateeseen tulee, tai sade tulee aika aikaisin sitten. Kyllä, mä olisin kyllä itse laittanut metukat, jos olisin tuolla perällä ollut. Se on nimittäin varma sit sateelle, että. Joo. Kyllähän noita softeja pystyy ehkä venyttää, sanotaan sen 10 kiekkaa. No siellä on Andersson ja Rellu. Aha. Diskattuna. Selostajat sieltä. Selostajat sieltä. Molemmat. Joo, se on ammatin valinta kysymys. Kyllä. Käsi kädessä siellä. Miettii, että ovatko oikeassa paikassa. Ei siitä sen enempää. Niin. Mutta kyllä. Nappakierrosta alkuun. Yllättävä sammut vasta seitsemäntenä. Onks vähän enemmän oottanut. En kyllä ymmärrä tota, miksi porukka lähtee softeilta tuolla. No täällähän sataa jo. Katsotaan onboardia vähän. No Sakkeen spinnan nyt siellä. Oho. Vettä tosiaan tulee ja. Ja Sakke pyörii täällä. Joo, sieltä niin.
sieltä. Joo. Itse maestro. Ei ihmekään, että Sakki on yleisen suosikki. Kyllä. Petää Donitseja Formation läpillä. Show miehiä ilmeisesti. Kyllä. Show man. Mutta miten käy? Sakella ensimmäiset pisteet Kyllöselle. Voitto. Mitä tapahtuu, se nähdään kohta. Lähtö voi olla mielenkiintoinen ja toi ensimmäinen ylämäkeen nousu. Joo, siellä sataa, siellä muuten sataa niin, jo. Joo, sataa. Herranen aika sentään. Joo. Niin, se voi olla, että joku spinnaa vietä. Ja sitten... ensimmäinen, toinen, kolmas, neljäs ja viides valo. Ja tästä lähtee Belgian GP, siis on 16 F2-sarjassa. Kyllönen lähtee aivan loistavasti. Loistava lähtö Kyllöselle sieltä. Ja kakkosia. Tippe on siinä kuninkaan. Takamuksessa kiinni ja virtuaalinen safety kaari. Finish rellu. Keskeyttää. En ole aivan varma, mitä siellä tapahtui, mutta... rellu ei selvinnyt ykkösmutkasta pidemmälle. Joo, se näyttää olevan... ykkösmutkan tuo... heti ulos tulossa, että onkohan tehnyt vähän tiukkaa ja jäänyt jonkun... väliin sinne. Seinä on tullut sitten vastaan ilmeisesti. Joo, hyvin mahdollista, kyllä. Mutta virtuaalista safety caria tähän. Se ei tuu... DT-tä sitten. Jos kyllä. Tiedä, onnistuu mun aama. Olis hyvin lähelle kuningas tossa. Ei saanut kovin hyvää lähtöä tossa Kyllösen rinnalla, mutta... vaikka annette Kyllösen... sen... kyllä. Vaikka annette Kyllönen tekee aika iso eron tohon. Ehtii kuitenkin kairata, kun... ei ole hidas kaveri kuitenkaan. Vaikka nihkeetä tekemistä on vähän tässä tällä kaudella ollut. Niin on monella muullakin. Sitten on keltaista taas kuvessa ja joku haassi. Jaha, siellä Eliefe poikittaa. Onne. Eliefe poikittaa radalla siellä. Alfalla. Mutta ensimmäinen kierros plakkarissa ja Kyllönen johtaa. Rototusti, kuningas siinä siivellä. Joo, nyt on DRS:ssä tota. No, se on hyvä, kun kahden kierroksen jälkeen tulee. Kyllä. Ei pääse kuskit ottaa tota. Pääseis kunnolla ohittamaan nyt, kun... saavat tuolta kanssa. Tää liukasta on näköjään. On, se on tällä kierroksella muuten sisäänpäin. Tää huonosti. On tuloslista taas vähän sekaisin. Nyt on oikein. Se perinteinen ominaisuus tässä pelissä ollut. Kyllä. Aivan loistava alusta peli on. Alusta alkaen oikeestaan. Niin. Jäkää jo fiksetty. Jaha, jantuneen heti siellä. Välikelin kumia pistetty alle. Pitää katsoa, että millaista kiekkaa pistee sitten. No, se voi tästä hyötyä paljon. Mut on meinaa aika takana verrattuna tohon terävimpään kärkeen, että... vielä näyttää kyllä häviävän aikaa, mutta... voi kyllä sopivasti sekoittaa pakkaa tää. Joo. Nitterikeli tähän, että ei välttämättä ole Kyllöselle helppo voitto tulossa. Lipendius tehnyt hyvän nousun sinne kymmenneksi. Olen tehnyt jo. Ja Sakelle 5 sekuntia penaltia. Ei hyvä. Ei hyvä aloitus tähän kilpailuun. Miten se siipi oikeasti avautuu?
Kyllöselle ihan hyvä käppi taaksepäin. Joo, ei mene Kyllönen vielä sisään. Ilmeisesti ihan hyvä grippi kuitenkin vielä, jos... Joo. Tai joo. Kyllösellä mukava kahden sekunnin johto takana. Jättää hyvin tilaa sinne Timpelle. Timpe tulee kuittaa kuninkaan sieltä. Nousee kakkos siellä. Kuninkaalla tällä hetkellä hyvä saamaatta pisteeroa kiinni Nipendiukseen. Meinaan Nipendius 10:nä siellä. Ajelee metukoilla. Jantuna ei kyllä tästä sittenkään että ehkä hyötynyt, mitä odotettiin, että... Ei oo vielä kyllä siellä se... Ja sitten taas... Eliefe. Nonni. Nyt on mielenkiintoinen. En tiedä, ehtiikö hyötymään, jos pitille tulis. Toivon, että on ei pitkä VSC, että ehditään nähdä noita pitstoppeja tossa, jos... Niin. Jengiä uskaltautuu hakea. Rengasta. Vielä on kuitenkin stiksit nopeemmat. Joo, ei mitään. Hämäännyin taas. Joo, en oo aivan varma. No ei mä Kyllönen vielä sisään. Ihan kova veto tai saattaa olla tämä. Ilmeisesti ihan hyvä sliksikeli on vielä, ainakin toistaiseksi. Joo. Antinen ainakin menettää vielä. Aika paljon aikaa nikkaa. Kyllä. Joo, ei ollut Jantoselta nyt ihan. Aha, siellä on Anderssoni pyörähtänyt. Anderssonikin Intereillä. Joo, taitaa vähän ylikuumentua noinkin sitten. Vähän. Ei oikein toimi. Katsos tätä. Interin pojat taistelemassa. Joo. 90 näyttää takakummit olevan, joo, ei ehkä ihan optimistilämpötillä. ei ihan. Joo, ehkä nyt ei vielä kannata kokea noita. Nyt on kyllä, softit on kyllä hyvät renkaat tähän. Sitä pehmeämpi sen parempi. Pelkiässä on useamminkin nähty tällaisia keliä, että niinku sataa, mutta ei niinku missään vaiheessa tuu sitä välikeliä. Joo, vai on sellainen rata, että täällä kyllä. Koko kisa voi niinku tulla tällaista tihkua. Kyllä, aivan. Se on kyllä jännä. Mutta Antsilla ihan toistaiseksi ihan hyvää suorittamista tässä, ei vielä penalteja alla. Usein Antsilla on nää kisat kaatunut nimenomaan penalteihin. Ihan mukava johto Kyllösellä tähän. Oo. Kyllönen voinut kattella tässä, että mitä muut tekee ja... Näinpäin vastuun. Kyllä. Tanssikin on ihan... Paljon kilpailua. Kilpailua oikein nähdä, että... Vähän tämmöstä junailua. Joo. On niin liukasta. Menee Anssi vähän leviäksi siellä, on Maukosella hyvä. Hyvä chanssi siinä ottaa imuja päästä rinnalle ja ohi. Tuon Maukonen lähellä. Just kun sanoin, että ohituksia ei nähdä, niin Maukonen on. Joo. Hyökkäys etäisyydellä toki nyt menettää hieman aikaa. Joo, tuli pieni virhe siinä. Sieltä tulee Nipendius haastaa. Ja tulee, menee Anssi sisäpuolelle, herranen aika sentään. Ja sinne meni. Herranen aika sentään, mikä syöksy. Nipendiukselta. F2-sarjan kärkipaikalla oleva. Nipendius tekee aika hölmön tempun tuohon. Mutta... Ei Anssille, ei Maukoselle vauriota. Olikohan Nipendiukselle damage? Saatto pientä tulla. Katotaas, onko päätyllä. Ei keltaiselle ainakaan mennyt siihen. Joo, siis yllättävän kovaa veti seinään, mutta ei näyttänyt mitään damagea tulevaa, että... Sakke kuittaa kyllä kultaisella ananaksella. Nyt on liukasta. Edyksellä.
ja 3 sekuntia Sakelle. Se alkaa Kesone haastamaan sammuttia. Siellä 5. Pitäis kahdelle, että ei meidän kyllä syötä. Joo. Kyllä se vähän hidastuu toi. Että kyllä se sade yltyy ihan pikkuhiljaa koko ajan. Kyllä. Ilmeisesti. Kyllä. Ja sammutti ottaa interiä alle. Aha. Mielenkiintoista. Meidän alkaa aika liukasta olemaan tuolla, että en yhtään ihmettele. Joo, kyllä tuolla Intereillä jo pärjää. Helposti. Mielenkiintoista. Kyllä, mielenkiintoista nähdä, että mitä kärki, terävin kärki tekee. Tähän hätään. Rottitkin kuluu ja kuluu vielä entisestään tällaisella kelillä. Kyllä. Kun joutuu luistella. Kyllä. Päätöksen tehtävä, eikä. Kärsivällisyyttä se vaatii. Veesti. Terävin kärki on kyllä kivasti saanut erotettua itteensä tosta keskipakan läjästä. Nyt, jos huomaat onboardista, niin noi sadevalot on tullut tonne auton taakse, joka sit meinaa sitä, että keli on aika liukas. On ja joo. Pieni yksityiskohta. Kyllä, nyt ois viimeistään se interikeli. Kylläpä on. On liukasta kyllä. On joku. Te ei ole hajua, että kuka. Ja Jantune on spinnen ykkös, mutta... Tää on kyllä mielenkiintoinen, tää Anderssonin ja Jantusa taistelu täällä perällä. Käytännössä molempien kilpailu on jo taputeltu. Ja Jantunen keskeyttää ja se on virtuaalinen. Ouruusissa lähti vähän lapasesta ja... Katsotaas mitä nyt tapahtuu. Sinne menee eli leivän pahdin ja Silvari hakemaan Interi rengasta. Ai ai ai, taas Kyllönen just missata pitin. Ja Juho Maukoselle 5 sekuntia. Antsin kanssa tulee osuma. Herranen aika. Herranen aika. No on kyllä ärsyttäviä noin. Tässä aikana tulevat 5 sekkasta. Joo. Ja Kesone ottaa DTT. Ai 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 ai. Noi syö sit miestä vieläkin enemmän. Kyllä noita on tullut. Omalle puolelle tuolla. Ja F1:n puolella aika montakin tällä kaudella. Kyllä se syö miestä. Uskon. Se on se 5 sekuntia. Nyt toi sammytti siellä. Nonne. Ai ai, keskellä baanaa. Joo. Tietysti kukaan ei läväyttänyt päin. Kyllä. Silvari tulee rinnalle ja ohi. Kyllä se lääkätänässä mitään hätää tässä, että... Sen verran hyvä johto. Nyt ottaa muuten Kesonen sakkeen kiinni. Nyt on kelin vaihtumispiste, näin suomeksi sanottuna. Kyllä. Sen nyt huomaa. Katsotaas mitä Kyllönen tekee. Sisään. Kyllä, pitäis tulla. Nyt on sen verran liukasta ja märkää, että... Suosittelen kyllä. Ja sieltä tulee Kyllönen. Tullaan. Samalla sekunnilla. Oi. Ai ai. Se oi ai ai ai. Ois voinut Simu Damangella tullut pahaa jälkeä tuossa. Ja siitä siipi meneekin. Täydellinen ajoitus kyllä. Kyllä. Ja tulee vielä siihen kiilaa siihen timppeen eteen vielä. Kyllä ilman virheitä helppo voitto tulossa. Joo. Vielä on kisää jäljelle. On, mitä vaan voi tapahtua, mutta... Kesonen nousee mille siellä? Voi jopa podiumille. Joo, Kesosella kyllä. Oli kyllä täydellinen ajatus tähän, jos jollain. Kuningas menettää siinä yhden sijaan. Nipendius peräti 6. Pääsee hyvin. Nipendius nousi 6. Eikö 5.
aika hyvin hyvän ajatuksen sekin saanut tohon. Joo. Intereillä. Ja siellä on Antsi a.k.a. Schumacher melkein seinässä Ouruusissa. Ai ai ai. Kyllä Ouruus on sateella aika petollinen. Se on kyllä katella. On. Ehdottomasti. Kyllä se johtokuvaa kasvaa. Sanotaan, että Lewis Hamiltonista suorittamista tällä hetkellä. On ehdottomasti. Ja nyt on sitten se vaihe, että kuka saa kumit tiettyä hengissä. Kyllä, ja kuka pysyy radalla. Voi olla, että joku tulee suosiolla hakee vielä stoppia tähän. Sillä voi tehdä kohtalaisen tiukkaa, että kestääkö noi maali. Kyllä. Ai Kesosella DT vielä. Mä ihan unohtu kokonaan ai, tämä. Joo, totta. Ai. No sehän mieti... meni sit siinä sen. Mieti jos ei ottanut tuota DT. Niin. Se on vaan loistava ratasijoitus tähän. Ai. Kuningas neljäntenä saa siitä yhden sijan takasko. Kesonen lähtee kärsimään Drive Truuta. Ipe Dukselta ihan hyvää ajoa. Teki sen pienen syöksyn sinne, mutta silti viidentenä. Ja Anssi. Ai, se on painanut. Ai. Onhan se. Oi. Oikealla puolella. Safety car ei olisi ollut kyllä mielenkiintoinen tähän, mutta... No haja, se on se, se on safety car! Ai. Mikäs punainen nappi siellä selostajalla oli? Joo, nyt oli kyllä. Ai, hatun nosto. Ai. Täydelliseen aikaan. Kelpaa Kesoselle kyllä. Ai. Just kun saa huumoiltiin, siis molemmat Ferrarit samaan aikaan seinässä. Siis... herranen aika sentä. Kyllä nyt sattuu. Selostajat, molemmat siellä. Rengasvallissa. No. Näitä sattuu. Grande katastrofe Ferronin tiimille. Mutta... juuri kun tuo... punaista täällä näppiä painaa, niin... ei oo. Tyytyväinen. Hyvätä. Ei yhtä. No, kyllä kisa meni eittämättä... jännäksi tässä, että... saa nähdä mitä Kyllönen tekee tuossa startissa, että... Joo, hyvä johto oli siinä, mutta... kyllä se kuroutuu umpeen tässä. Tähän. Kyllä. Timpe pääsee mukaan toistoon. Mielenkiintoista nähdä, että... millaista starttia ottaa sinne terävimmän kärjen takana. Tyypit, ihan hyvää kilpailua taidetaan nähdä tossa, kun... mennään pakka saadaan kasaan ja... meinaan Ipe Dukeselle, että tää oli kans aivan loistava asia, koska... joo. Mitä spinniä siinä tuli ja ajovirhettä ja pientä divea. Se kuitataan tällä. Pääsee podiumista taistelemaan. Sämmön, Nikka ja Eelin sijoilla, niin mä kävisin kyllä hakee uudet kumit tähän vielä väliin, että varmasti kestäis maaliin. Joo, se olisi kyllä tähän tärkeä. Prosentti voi olla. Kyllä. Merkittävä. Ei sieltä kauhean moni. Hyvin oletettavasti pulkkaan pitille. Ei, mutta kyllä tuolta perältä lähtisin ehdottomasti hakemaan niin uutta interiä. Ei mitään häviäkään. Ei häviä. Ja saisit pidennettyä sitä safety caria, joka olisi käytännössä hyvä asia. Niin. Siellä perällä. Toki tää hyödyttää kaikki, että... no joo. Kyllä. Kesonen kiittää. Joo. Ei oo muita penalteja alla. Kyllä. Onneksi ehti suorittaa sen penaltin tuossa ennen kuin SC tuli. Kyllä. Just sopivaa aika. Punaista nappia painetaan. Se on siinä.
tästä lähde hakemaan juottavaa. Olisiko huvikseen katsoa, että paljon poikaisuja kenelläkin? Voisi täältä nopeasti. Kyllöselle ei ole yhtään, eikä Timpelle, eikä kuninkaalla, eikä Nipeliuksella hyvin. Siististi on pojat ajanut siinä, että haja Kesoselle 5 sekunnin penalttia. Saatiin meitit tuolla toisiinsa SC:n aikana. Jaa, Nipendiukselle. Vähän. Ei kun ahaa! Racing point, totta. Ja sieltä uudestaan ja Kesonen ajoi sitten. Nonni, herranen aika sentä. Mitä siellä tapahtuu? Joo. Näinkin voi näköjään käydä. Siis herranen aika. Joka ota drive-thruun kolmannella siellä. Safety cari, se pelastaa sut. Ja sit otat 10 sekuntia 20 sekunnin sisään. Näin, ilmeisesti. Vois se parempinkin mennä. Molemmilla pinkeillä nyt te on 10 sekuntia sitten. Kyllä toi Visen kommentti kyllä hyvin ajoitettu. Kelpaa Kesoselle 10 sekuntia tilillä sieltä. Ja sieltä Kesonen joutuukin sinne vidille. Mieti, seisoo 10 sekuntia tossa varikolla. Sitten kävi näin. Oi voi voi. Ja Eeliot on vielä tulossa västä bussipysäkille. Vielä saatetaan tovi ajella tässä SC:n takana. Kyllä. Siellä on Kesonen kärsinyt. Kesosella on aika viisas veto, että kävi kärsimässä ton. Ah, siellä meni vaan 5 sekuntia. Sillä on vielä 5 sekuntia kärsimättä. 5 sekuntia vielä jäljellä. Kyllä. Ja toivon, että eikö se peli voi paskea sit sitä molempia 5 sekuntista yhteen. No en tiedä, on kyllä hyvä peli tämä, että joo. Katsotaas mitä sitten Kesonen tekee, käykö kärsimässä saman tien tämän toisen vai? Olis kyllä ihan järkevä kärsiä kaikki tässä safety carin aikana vielä pystyy. Tosin, sehän vois saada kisan lopussa sen pois, jos se ei menis enää varikolla. Niin. Jos vaan laittaa tutkintaa. Ja Aketsu myös oikeestaan, koska Kesonen ihan pamautti 2 otteeseen. Niin, siis aika viisasta on toi, jos se ei mene, koska siitähän voi just nimenomaan saada. Jos se ei mene enää varikolle, niin se 10 sekuntia sata pois, mutta tuskin tässä enää pitstoppia nähdään, veikkaisin. Kyllä. Ei kyllä mitään tietoa, että miten noi kumit kestää tässä. Kyllä veikkaatte vielä yksi kierros mennään SC:n takana. Siellä Eelin on vielä tulossa vetkaa. Tai sitten jos päästäis jopa tällä jo. En usko, ei. Ah, no safety car in this lap, kyllä. Sitten kyllä ne ottaa komennoi. Katsotaan miten käy. Kyllä, safety car is in this lap. Kyllä sen johdolla lähdetään tästä. Lähdetään tästä uusinta starttiin. Millaista reaktiota tulee sieltä? Kyllä sieltä. Ja baana auki. Ja sakkee 5 sekuntia Juho Maukosen kanssa. Jesta sentä. Ei hyvä. Ei sinnekö jäi sakke. Ei pääsee vielä jättää. Loistavaa. Siipi on lähtenyt vasemmalta puolelta. Oi voi voi. Nyt ei paljon fania hymyilet. Mutta kyllä siltä oikein mallikas uusi tällä hetkellä. Kyllä. Ei näytä safety guardit hetkauttavan poikaa. Ja sakke aiku vetää leveeks täällä.
Se oli kyllä tärkeä 3 sekuntia tohon, ihan tarpeeksi kärsii jotain. Kyllä on hyvä peli taas jälleen kerran. Joo, kyllä, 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 niin kyllä pitää ihan pelleinä muita täällä, että rehellisesti, että nyt on kyllä väärässä kisassa. Ukko. Näin siinä käy, kun otetaan F1 vahvistuksia. Kyllä. Olisin mielelläni itsekin huutanut sinne, jos sen täällä selostamassa olisi, mutta... Nyt kun inksataan tässä, niin kohtaan Kyllönen Seikinessä. Kyllä. Painetaan sinistä nappia ja... Se on siinä. Ohittamisen vaikeus on tosiaan 100 ja siipeä ei saa auki ja yhdessä junassa kun mennään tässä, niin... Kyllä. Pitää kunnolla tunkia sit, jos meinaa ohi mennä. Kyllä. Nimenomaan. Siellä on leiväpahjoa hyvin lähellä tässä Juseliusta. Noni, leiväpahdin haastaa sisäpuolelle. Tennällä lukkojarrulla tulee ohi. Nyt on tosi Juseliuksella se imuapu tässä. Voi hyvin ottaa sijaan takas vielä. Ja sektor kolmosessa. Ai kun lentelee siellä. Oi mitä täällä tapahtuu. Aivan kauhean näköistä. Sehän sammuu poikitte. Ai. Ja uudestaan ässi. Nonni! Ja safety caria uudestaan. Herranen aika sentään, mitä täällä tapahtuu. No, en tiedä kuka lenteli siellä. Siellä oli katnulla ja joku. Tuo kemmelin suora alussa. Joo, kyllä on. Kyllä tässä on kilpailu käsillä tällä hetkellä. Joo, Maukosilla kyllä vaikee. Vaikeita aikoja, joo. Oliko jokaisen sammi, joka katolla oli, mutta pääsee vielä jotenkin jatkamaan sen. Ai sammy katolla? Taisi olla. Mielenkiintoista. Joku tumma auto kävi siellä katolla. Joo, nyt kävi. Tää oli Sakelle aika loistava. Tosta pitää kyllä saada jälkivideoa kyllä vielä. Oli aika mielenkiintoisen näköinen. Joo, en... Oh. Ai pirkua. Meni Sakke läheltä safety caria tossa. Kun olisi vetänyt sinä perää vielä. Joo, vielä onkin lisätty sen mukana, kun saa vielä retkan kiinni, vaikka on niin puoli kiekkaa jäljissä tässä. Kyllä, ja sai 5 sekuntia sieltä pois ja sammytille DT. Hyvää yötä. Joo, mistähän se tulisi? Sanoo yksin täällä. Joo, en tiedä. Ei oo varmaan Deltoja hirveemmin katsellut, että... Joo. Siis nyt on mielenkiintoinen kilpailu. Täällä on... Mitä? Joo, 6 kuskia. Vähän sattuja tapahtuu tässä. 6 kuskia löytänyt itseänsä seinästä. Teho-osastolta. Mikäs siinä? Muutama teet tulee pitille sieltä. Mahtaa kyllä sitä vähän kyrsiä tämän. Joo. Joutuu koko aika ootella. Toisaalta ihan hyvästä hallinnassahan tää sen kisa on ollut tässä, ettei oikein suurempaa ongelmaa näyttänyt olevan ainakaan vauhdin tai... No ei. Huolesta. Aika kiva itseluottamuspuskurin saa täältä ensi viikkoon, kun... Kyllä silläkin vaikea kausi. HRT-miehiä. Saadaan kaunistella faneille tässä Saken ajua. Taas paljon Sakella on penalttia. 6 sekuntia. Niin vähän. Joo, siis se sai tuolta muutamia sekuntia pois tuolla varikolla, niin... Turva-autot on jeesannut hyvin. Sämmyllä on siis DT ja sitähän ei voi sitten esseen takana vissiin. Ai. Nyt on kyllä
pistooli. Syö kyllä miestä ehkä. Pistooli päälailla tällä hetkellä sammyllä ajalla tuolla sateessa. Drive-thru taskussa. Onneksi se, kun se heti voi siinä kärsiä, niin ei se drive-thru vie niin paljon aikaa, jos miettii esimerkiksi pitstoppia. No joo. Toki aika saattaa sekin, tietysti. Kiekka vielä sakki painelee tuolla jossain hevon metsässä vielä, niin sitä odotellaan tässä. Kyllä. Vielä pikkasen. Kirjaimellisesti on hevon metsässä, kun ollaan Spaan radalla. Joo. Saa katsoa taas. Mä lätä Saken ajolle täällä. Onko siipi ehjänä vielä? Joo, kävi vaihtamassa tossa. Sopivasti tuli safety car just samaan aikaan. Hyvä tuuri Sakella tähän. Fanien voimalla ottaa vielä podiumin tänään. Hyvin mahdollista. Se olisi kyllä aivan loistavaa, kun Sakkea pääsisi haastattelemaan kisan jälkeen. Kaikki fanit paikalla. Se olisi kyllä niin kuin kauden kohokohta. Sakke vetää limiitillä tulemaan, kyllä. Limiitillä mennään safety carin alla. Se on Intis Lab seuraavalla kierroksella. Mikäli Sakki saa tän leppän kiinni. Niin ei vedä spinnaloita tähän. Tästä vielä puuttuu. Kaikella kunnioituksella. Kyllä. Päästäisikö ajelemaan? Kyllä. Toivottavasti ei nyt tulisi niitä 5 sekuntia taas. Joo, no hyvin ikäviä. Kaukeasti. Sai Maukonenkin otettua Femman tuolla varikolla pois sopivasti. Aika paljon palvelee tää safety car itse kutakin. Kun näitä tässä tulee tarjottimelta. Aketsu olisi kyllä voinut käydä tässä kärsimässä noin, mutta jos nyt kuitenkin on syyttömänä tähän tilanteeseen, niin ehkä se on parempi vaan pysyä. En kyllä Aketsuna lähtis. Kuitenkin Kesonen se oli joka kahdesti ja jo. Okei, no. Hän siinä sit on järkeä mennä tietenkin. Mutta päästään ajamaan. Katsotaan terävimmän kärjen kautta tämä startti. 97 Connor McDavid. Connor McDavidin johdolla päästään jatkamaan kilpailua. Aikamoista dominointia on ollut tämä kilpailu tähän mennessä. Olisiko niin jopa, että ruutulipulta maaliin kärjessä koko kilpailu Kyllösellä tänään edessä. Siitä lähti. Siitä lähti Kyllönen. Ampaisee taas kun raketti sieltä. Hienosti lähti. Kyllä. Ja se on adios ja helppo voitto taskussa. Keltaista lippua taas siellä. On kova sumppu siellä Racing Pointilla. Mitä ja Haasseilla. Mitä siellä tapahtuu? Poikittain pitleinille. Okei. Mitähän siellä tapahtui? Joo. Ei menny ihan putkeeseen sitten. No ei. Anyway. Ja Sakke retiraa fanien edessä. Voi ei.
oli ainakin viihdettä. Kyllä. Tai iso, iso pettymys kyllä faneille taas jälleen kerran sakella. Ei vieläkään pisteitä. Nyt mahtaa sakkea niin sanotusti veetuttamaan tämä. Otti sieltä moti keskeytykseen ja... Oki käsijarru käännöksellä bussipysäkin. Siitä se vähän näyttikin. Kyllä. Ai ai ai. Ja sieltä tuli itse maestron kommentit lähetyksen chattiin. No, ei sitä enempää tarvitse kommentoida Kimi Räikkösen sanoin, niin sanotusti. Niin sen voisi tiivistää yhdellä sanalla. Kyllä, ei siinä mitään raamattua tarvitse lähteä tämän kertomaan. Että. Mutta uusensa startti saatu. Alkuun Maukoselle tuli sieltä 3 sekuntia ikävästi. Ja pisteitä olisi tarjolla tässä, mutta... Ysisiästä vie taistelua. Näyttäis olevan. Kyllä. Vai mikä on toki ohi päästä. Nyt on Kesosella hyvä sauma näyttää kaverille mistä on. Mistä kana pissee. Pari kertaa osumaa tullu kaverusten välillä. Se on sun, ei oo sitten kohtalokas. Ai ja siellä, ai, ja ai, ja siellä ai, on Williams ympäri. Se on se Ouruus, on petullinen joo. Paikka sateella. Monelle on käynyt kyllä kohtalostua, mutta tänään. Enkä kyllä yhtään ihmettyä. No ennen. Katsotaas mihin sammu pystyy. Saako? Joo, ei kyllä riitä millään, jos on liuksen päihittämisen. Se on Williams ja Mersu toisessa päässä ja kärkipäässä on Williams ja Mersu ei, myös, ei kyllä. Williams Mersu sandwichi tässä tällä hetkellä. Kylläpä on helpon näköistä kyllä sille tää tänään. Se Haasien jäsenten välinen tällä hetkellä tiukoin kamppailla. Kyllä. Peltsillä tekemistä pitää. Pahtin. Pahdit takana. Sinne meni Maukan podiumi. En nyt sanois vielä. Kyllä voi mitä vaan vielä tapahtua, mutta kyllä erittäin todennäköistä kyllä on, että sieltä ei paljoa pisteitäkään tule tänään, mutta ensi viikolla on uusi mahdollisuus. Mikäs rata siellä onka? Muistaako Velma? Ei mitään muista. Kiina taitaa olla. Kiina, joo. Se on kyllä... Se on kyllä sun kotirata, jos näin voi sanoa. Helppo voitto. Se on kyllä ihan hyvä. Ihan Kiina hyvä. Hyvä. Noni. Katas Haasien jäsenten väline. Uskaltaa painaa kaasua. Ai ai ai, kun tuli hyvä. Peltsi on ihan kivenä siellä. Kummalla enemmän tai vähemmän siipeä. Leijan ja sieltä kohdalla. Tulee pahdin ohi. Laposti. Yrittääkö Peltsi vielä? Ei riitä. Pahtimelle helppo sijoitus sieltä. Joo. Että tässä semmoista... Mistäs tää katsotaan? Leivän paahdi ja nipeydys 12 sijaa ylöspäin tänään. Ihan hyvin. Tää on hyvin. Vastaavasti sammu 6 sijaa alaspäin tähden sijoituksesta. Sammutille 3 sekuntia. Ai, ja sitten leivän pahdin vähän mokaa täällä. Peltsi on tässä. Maukonenkin on lähellä tossa Peltsin takana. Siinä on hyvä taistu. On. Katsotaas mihin riittää.
elefanttiä. No niin, nyt menee mielenkiintoiseksi, päästään tähän pitkälle suoralle. Siellä on tiivistä taistelua tuossa keskipakassa. Driver of the Day -äänestystä sitten, huutoäänestyksellä siellä. Kuka on sun päivän kuljettaja? Laitapahan chattiin sinne. Mikä sovelmu Driver of the Day? Kyllä mä ehkä sanoisin, että päivän kuljettaja on joku Nipedius tai B-kyllönen. Katsotaan pääseekö Nipedius kuljettaa vaan vielä kuinkaan. Joo, tästä nähdään mielenkiintoinen matchup, että jos pääsee Nipedius vielä podiumiin, voisi jopa sanoa, että päivän kuljettaja siinä. Mä sanoisin itse valmiiksi tähän jo, että Nipedius, koska kyllä sieltä nyt ei paljon muuta voitu odottaa kuin tämä ylidominanssi. Mutta eikö se niin muuten ollutkin, että Nipedius on pisteessä ykkönen ja kuningas heti siinä takana? Joo, oliko muutama pinna mikä siinä oli? Tää on sit Nipediuksella loistava kisa ollut siihenkin näin. On. Ehdottomasti. Sieltä tuli sammutille taas. Jälleen kerran penaltia. Aukonen vastaan Peltsi vielä yhäkin. Joo, täällä on kyllä kova vääntö. Ruutulipulla asti tulee. F1-kuskit taidetaan, missä laskea täällä. Aika tyhmähän se olisi, että päästetään kuskit ajamaan, mutta pisteitä ei saisi. Tosin ei mikään järkevin veto ottaa tänne B-kyllösen tasoisia kuskeja. Jos sanotaan, että lähellä F1-kärkeä raassa vauhissa, mutta pääsee Maukonen lähellä Peltsiä. Peltsi peippailee suoralla Maukosella overtake-pohjassa. Ei. Ei taida riittää. Peltsi peippailee tarpeeksi hyvin, ettei ole Maukosella hyökkäysvaraa tässä. Tosin myös Maukosella 3 sekuntia on tilillä, joten laittakohan nyt sinne teidän Driver of the Day -äänestystä, en nyt tiedä. Onko kissa vienyt kielen vai miksi siellä ei nyt tuu niitä? Aa, ja siellä banaani poikittain nikkaa ja joo. Onko spinnennyt sitten? Banaani. Ilmeisesti spinnee. Eli pisteille vielä. Kyllä. Kyllä se vähän 5 sekunnin johto tässä, helppo voitto. Lossa. Eikös kyllä Timpekin on ihan vakii F1-kuski, eikö olekin? On, siinä on Kyllönen ja Timpe F1-ukkoja. Tässä oikeastaan muuta taistelua tällä hetkellä on kyllä. Peltsi putosi ja sitten no niin, ja banaani keskeyttää. Oli keskeytys, mitä ilmeisin. Kyllä. Toista viimeinen kierros lähtenyt täällä käyntiin. Joo, ehkä se kyllä olisi virheetön kisa ollut vakuuttava, niin Pedius kanssa lähti todella alhaalta noussut sieltä. No kyllä ne ehdottomasti, mutta siis se justiinsa, kun on F1-kuski ja ykkösdivarin kuski ja tämä oli odotettavissa, niin en hänelle sitä laittaisi, mutta sanotaan nyt, että Nipendius sen tähän ansaitsisi kyllä ehdottomasti.
tarpeeksi ääniä tulla tonne, että taitaa pelin antama Nipedius olla sitten. Kyllä. Päivän kuski. Viimeiselle kiekalle lähtee kyllä sieltä. Kyllä. 22. kierros lähtee käyntiin. Eli ehkä jopa vähän kuivuuteen keliteelle, niin sade vähän lakkaa. Slikselee hitaa vielä. Joku voi kokeilla. Niin ei tiedä sitä. Ei kyllä ole ihan vaan tarpeeksi lähellä tässä. Nyt menee jännäksi. Nyt menee jännäksi. Ei kyllä niin. Ja tulee leiväpaani vielä ohi, herranen jestas. Ei kyllä niin Pedyksellä akkua pitäis sulle. Petikö sit tahtisen? Tulee vielä ohi jossain. Tien mitä koitti siinä. Joo, kyllä ois kyllä tossa tarvinnut. Tai ois pitänyt kyllä puolusta. Se on kuitenkin aika hyvä mehevä ohituspaikka, että vaikee kuitenkin sateella siellä läsimuotissa kuitenkaan ohittaa. Ja kyllä. Niin, joku kumit niin kuolleet tai jotain. Katotaan, ei taida, ei kyllä Nipediukselle viides sijaan tänään kohtalo. Mutta kohtuullisen hyvät pisteet, jos miettii lähtöruutua. Taitaa silti kuningas ottaa tuon mestaruusjohdon, jos tästä vielä busstopin ottaa kunnialla Sammutille 3 sekuntia lisää plakkariin. Sieltä Kyllönen maali. Kyllönen viivaa yli ja Getin Ter Lewis, helppo voitto. Koko kisan johti. Tämä oli täysin odotettavissa F1-kurulta. Kuningas kolmantena maaliin ja sieltä sitten Velmu laittaa ryhmäkutsua haastateltaville. Top kolmikolla Kyllönen, Timppe, Kuningas. Päästään kuulemaan kärkikolmikon mietteet. Aukonen tippuu 8. 4 pistettä sieltä. Mutta Kyllönen voittaa, Timppe toisena ja Kuningas kolmantena. Leivän paahdin on pelin antava Driver of the Day, mutta tässä päivän kärkikuskit, kärkikolmikko. Kyllöselle makeen mansikka sieltä käteen. Kyllä, tapahtumaa oli. Vaikka muille jakaa. Mutta tässä kisan lopputulokset. Kyllä ne voittaa, Timpe toisena, Kuningas kolmantena, Leivänpahdin neljäntenä, Nipedius viidentenä, Peltsi 6, Kesonen 7, Maukonen 8, Eliatton 9, Aketsu 10 ja Juselius 11, Sammet 12 ja loput olivatkin keskeyttäneitä kuljettajia. Loistavaa. Sitten kun saadaan vielä Timppe tänne haastateltavaksi. Tässä ennen kuin alkaa nämä haastattelut, niin saankohan mä tuon lisäpisteen tosta mun nopein
aika F2 kuljettajista. Nopein kierros kisassa siis. Siis oliks sulla fastest lap kisan lopussa? No ne oli niitä kuivan keli kierroksia ne nopeimmat siinä alussa. Niin ainoa kello oli nopeampi oli Kyllönen. Ja se tota... Sehän F1 kuljettaa, niin niitähän pisteet ei lasketa, jos oikein ymmärsin. Mä en oo varma, mutta kyllä pitäis laskea. Ilmeisesti. Se on nimittäin niin Bendiuksen kanssa, että kaikki pisteet pakko saada. No joo, kyllä mä uskon, että noi lasketaan. Silleen, joo. Tähän tyhmät ne täällä ajais, jos ei niitä lasketa. Joo. Onko Timppe päässyt paikalle? Ei oo päässyt vielä, no eiköhän tässä sitten aloitella jo. Otetaan tähän alkuun heti. Itse voittaja, V. Kyllönen. Ensinnäkin erittäin paljon onnea voitosta odotettavissa oli. Millainen fiilis? No kiitos, että... No aika perus fiilis, että ei tosta oikein mitään muuta tulosta voinut hyväksyä tänään. Niin, jos olisi tappio tänään tullut, niin olisi tarvinnut kyllä miettiä, että ajaako enää tiistaisin siellä F1:ssä. Ihan hyvä, että näki, että pärjää vielä jossain. Kyllä. Mikäs oli äijän reaktio siinä, kun sait kuulla, että pääsit tänään ajamaan kakkosdivaria? No en mä tiedä, mä ajattelin, että ei multa sillalla muutakaan ole, niin ihan hauskaa oli tulla ajaa. Et ei siinä ihan hirveästi päässyt vääntämään, mutta hauskaahan toi ajaminen on aina. Kyllä. Ehdottomasti. No, sulla on vaikeat ajat tässä ollut alla, että oliks tää hyvä kisa itseluottamukselle jatkoa ajatella? No kyllä mä uskon, että jos niinku toi oli silleen, vauhti oli ihan hyvä, että kyllä mä uskon, että tolla vauhdilla niinku olisi varmaan F1:ssäkin ollut ihan hyvä sija otettavissa, mutta pitää noi vehkeet radalla ja noi penaltit just jättää pois, niin sillä pystyy pärjäämään siellä ykkösessäkin sitten. Vie multa yksi kysymys, että kestikö kumit kuitenkin ihan hyvin, ettei tullut mitään ongelmaa? No välikeli lähinnä. Joo, kyllä mä siinä vähän mietin siinä ekan safety carin aikana, että pitäisikö tulla, mutta kyllä ne sitten kesti, että kyllä mulla oli varmaan 50% oli vaan se kumit lopussa. Kyllä, mutta pitemmittä puhetta, onnittelut tästä helposta voitosta ja tsemppiä ensi viikkoa. Dynastyä ykkösi. Nähdään siellä sitten maanantaina. Kyllä. No mutta, sitten, morjens. Sitten kuningas kaksi kilpailun kakkossia. Kolmossia. Miten? Timpe taisi kakkonen olla, miten muistan. No. Mutta ensinnäkin onnittelut podiumista, mitkä on fiilikset tähän? No siis, onhan mä nyt tyytyväinen. Vähän silleen harmittaa, että Nipedius onnistui tänään sen verran hyvin, että saa riittävästi pisteet, että pysyy tässä aika todella lähellä siinä championshipissa. Jotenkin omaan suoritukseen on tyytyväinen, mutta ei paljon enemmän itse asiassa tänään olisi voinutkaan saada. Et ihan tyytyväinen. Kyllä, mikäs oli, mitäs sait pidettyä pään kasassa noiden safety carien aikana? Niitä tuli tosi paljon tänään. Sen verran olen kyllä nyt treenannut tähän kisaan, että olikin luottotaitoihin. Ei silleen yhtään stressannut, että olin aika varma, että pysyn Nipendiuksen edelleen. Kyllä. Mites ensi kisan Kiinan kilpailu, toka vika kisa ja championshipissa hyvät edellytykset mestaruuteen kuitenkin tästä 15 pinnaa tilille. Milläs mietteillä Kiinan kisa? No, sitä pitää vähän treenaa. Sitten siellä on tavoitteen voittaa. Saisi vähän tilaa hengittää mestaruuskamppailua ajatellen. Pitää alkaa tästä varmaan suoraan treenaamaan. Kyllä, se on erittäin hyvä lähtökohta. Mutta ei mitään, miten puhutte erittää paljon onnea podiumista ja tsemppiä ensi viikkoon. Kiitos. Eipä taida timppejä näkyä chatissa.
No. Aivan sama. Varmasti samanlaiset tunnelma, mitä Kyllösellä, mutta... Pitemmittä puheetta. Vetkäs, mitäs itse päivän kutsuvieras Velmu sanoo kilpailusta? No, ihan viihdyttävä selostusdebyytti tähän paikkaan. Ja sattuma ja tapahtuma oli kyllä ihan... Vaikka mulle ei jakaa tosiaan, että... Eikä tässä muuten, että pankin kautta kotiin ja eteenpäin. Pankin kautta kotiin, kyllä. Kyllä, sieltä Velmun kommentti, mutta... Pitemmittä puheitta. Kiitos kaikille katsojille sinne ja... Ensi viikolla Dynastia maanantaina Rellu selostaa ja tiistaina... En ole aivan varma kuka sen hoitaa, mutta... Tiistaina Fykköstä ja viikon päästä taas... Dinjoilla... Meikäläinen, mutta... Ei mitään. Kiitos katsomisesta ja nähdään ensi viikolla. Se on moro.